Moikka ja tervetuloa testausvideon pariin. Tässä meidän autossa, kun on toi peruutustutka, niin mua alkoi kiinnostamaan, että kuinka helposti se reagoi ja minkälaisiin esineisiin se reagoi. Tässä pihassani olen huomannut, että noihin heinäpuskiin niin tosi herkästi ottaa. Mutta mitä sitten, jos on oikein niin kuin jotain esineitä, että kuinka se niihin sitten reagoisi. Eli tässä on 4 kappaletta näitä. Onko ne nyt sitten antureita vai miksi niitä sanotaan? Mutta kuitenkin niin ultraviolettisäteiden perusteella niin se laskee sitten sen etäisyyden niin puskurista siihen kohteeseen. Ja tämän ohjekirjan mukaan niin perussäätö tässä autossa on ollut se, että tuolta sivulta niin 90 senttiä on se matka, mikä sen pitäisi jo reagoida. Ja tästä keskeltä suoraan taaksepäin niin 1,60 m. Nyt mä jo tein pienen kokeilun. Eli mulla on näitä tällaisia tötsiä futistreeneissä käytetään. Ja mä testasin sillä lailla, että mulla oli laitettu näitä niin kuin näin 4 tänne taakse. Ja kun mä tein tätä testiä, niin tästä näette, että vaikka mulla oli koko tää pino, niin se ei niinku näitä, se ei vaan niinku hoksaa. Vaikka luulisi jo, että tällä määrä olisi niinku sellainen, että mihinkä sen pitäisi ottaa. Mutta nytkin kun mä peruutin, niin tonne alle se jäi, ettei se niinku sitä huomannut ollenkaan. Eli mulle ei onnistunut se sellainen ajatus, mikä mulla oli, että mä olisin aina sitten näin lisännyt ja katsonut, että monenko kohdalla se sitten jo huomaa, että koska se ei koko tätä nippuakaan, niin nyt sitten tajua, niin näitä mä en nyt tässä voi käyttää. Elikkä mä muutin tämän sillä lailla, että mä otin nyt erilaisia juttuja sitten tähän. Ja mä näytän seuraavaksi, että mitä mulla nyt tässä sitten on, mitä mä tänne taakse virittelee ja katsotaan, että hoksaako se niitä. Mä ajattelin, että jos vaikka aikana olisi laittanut ton polkupyörän, katsotaan kuinka lähelle sitä pääsee ennen kuin se sitten antaa sitä merkkiääntä ja hälytystä. Sitten mulla on roskapussi, mikä nyt saa tavallaan kauppakassin virkaa toimittaa. Sitten täällä on futispalloja. Sitten mulla on tällaisia toisenlaisia keiloja. Sitten on tollainen 10 litran pänikkä. Sitten on mehupullo. Ja sitten ton aitatolpan meinasin kokeilla, että ottaisiko se sen. Sehän on tollainen luikku, mutta korkea. Ja sitten vielä yksi olisi toi talikko. Niin. Nyt siellä on se polkupyörä ja katsotaan, että miten käy. No niin, hoksas. Mennään mittaa, että kuinka lähelle päästiin.
Eli metri 27 oli tuo polkupyörän etäisyys. Nyt mulla on siellä se roskapussi tai kauppakassi, mikä se nyt sitten olisikaan. Noin. Mennään taas katsoa, että miten kävi. Sen saman metri 27 oli siihen muovipussiin. No nyt sitten siellä mulla on niitä futispalloja 3 kappaletta. Vahvasti vaikuttaa siltä, että se ei niitä tajua ollenkaan. Eipä ottanut palloja ollenkaan. Jääpäs pieni muutos. Elikkä mä nostin vähän niitä palloja ylöspäin osasen tötterön päällä. Ja jokos nyt ottais. No niin, nyt sieltä sivulta ilmeisesti huomasi. Nyt mulla on siellä sitten sellaiset toisenlaiset tötsät, ne punaiset, katsotaan miten nyt käy. Sieltä hoksas taas täältä sivusta, mennään mittaan. Nyt siellä on se punainen pänikkä tavallaan täällä vasemmalla ja testataan taas. Voin sanoa, että ei mitään hoksausta kyllä tapahtunut. Jos olisi ollut suoraan takana, niin päälle olisi ajettu, eli tota se ei huomannut ollenkaan. Vaihdetaan taas esinettä. Nyt mulla on se pienempi mehupullo suoraan tuolla takana. No niin, sen se sitten havaitsi. Mitata. Metri 10 se otti ton pikkusen mehupullon. Otetaan seuraavaksi sitten toi aitatolppa.
Jaha. Se on siellä jo. Metri 25, mistä se otti ton aitatolpan. Sitten mulla olisi vielä toi talikko, kokeillaan se. Luulisin, että se nyt tän ottais, kun se otti sen aitatolpankin, mutta... No nyt otti. Mennään mittaan. Aika jännä. Luulisi, että se olisi tuon talikon ottanut jo aikaisemmin, kun se on tuollain massiivisempi, mitä toi tolppa oli, mutta metrin päähän pääsi. Että ei näköjään, se on ihan, en tiedä millä perusteella se sitten valkkaa. No, tämmönen testi, että aika yllättäviä tuloksia minun mielestä sille, että hirveästi näyttää riippuvan siitä, että mitä siellä takana on, että kuinka helposti se ottaa sitten siihen peruutustutkaa. Mielenkiintoista.